Mun nimi on Jenni Selosmaa. Mä toimin projektivetäjänä Nice Hearts ry:ssä. Kuinka monelle Nice Hearts on tuttu? Oo! No niin. Okei. Sepäs oli yllätys, että näin moni tietää. Mä oon itse ollut Nice Heartsissa töissä vasta vuoden alusta. Siis moni saattaa tietää enemmän Nice Heartsista kuin minä. Mä olin siellä kyllä hallituksen jäsenenä 2 vuotta sitä ennen. Ja mä vaan halusin oikeasti sinne mennä nyt sitten myös vähän niin kuin tekemään töitä. Mä toimin myös yrittäjänä tämmöisessä firmassa, missä me koulutetaan vaikuttavuuden mallintamisesta ja mittaamisesta. Mutta tämä on mulle semmoinen vähän niin kuin sydämen asia. Naapuriäidit lähiötoiminnan mahdollistajina on Euroopan sosiaalirahaston rahoittama hanke, joka alkoi tänä vuonna, tämän vuoden alusta ja kestää ensi vuoden loppuun. Ja tätä on edeltänyt 1,5 vuoden pilottihanke, jossa me ollaan niin kuin harjoiteltu asioita. Ja se aloitettiin Vantaalta ja Espoosta, ja nyt tässä uudessa hankkeessa meillä on mukana, tai silloin oli myös Lappeenranta, nyt on Exote kokonaisuudessa, eli Imatran puoli sieltä myös, ja Helsingin kaupunki. Ja nämä toimialueet myöskin rahoittaa osaltaan tätä hanketta. Nice Hearts on perustettu 2001, eli nyt on 16 toimintavuosi, taitaa olla takana nyt, ja ollaan kasvettu kivalla tavalla, ja nyt niin kuin viimeisimpänä sitten me säätiön tuella, että me ollaan päästy hallinnoimaan metaloa Lappeenrantaan, ja nyt juuri avataan sitten metaloa Espooseen, jota Nice Hearts myös sitten tulee hallinnoimaan. Nice Hearts tekee siis tyttö- ja naisspesifistä työtä, mutta toki metaloissa sitten laajemmin. Naapuriäitihanke. Me toimitaan vähän niin kuin semmoisena alustavana koulutusalustana, mistä ne sitten kenties saattaa mennä sitten mahtava hankkeeseen sitä kautta hakemaan sitten työpaikkaa tai koulutusta ja työpaikkaa. Me keskitytään nimenomaan maahanmuuttajanaisiin ja tiedostetaan, että maahanmuuttaminen niin kuin aikuisilla iällä ylipäätään on haasteellista ja tietyllä tavalla se on ehkä jopa haasteellisempaa naisille riippuen vähän kulttuuritaustasta. Vertaistuen merkitys korostuu tosi paljon, eli ensin ehkä haetaan niitä niin kuin omasta lähtömaasta tuttuja ihmisiä tai saman kulttuurin edustajia, ja heidän kanssa sitten vähän niin kuin, ensin ollaan. Vähän niin kuin ehkä se eristäytymisen juttu, mikä tuossa Liisan puheenvuorossa oli, ennen kuin päästään sitten oikeasti saadaan mahdollisuus integroitua yhteiskuntaan. Kielitaidon puute toki on haaste, aivan ilmiselvästi, ja ylipäätään oikeasti tämä meidän yhteiskunta, varsinkin tämä toukokuu on ollut todella mystinen, todella monelle maahanmuuttajalle, että mikä vuoden aika nyt oikeasti on. Paikallistoiminta on semmoinen, mitä me ollaan tunnistettu niin kuin aivan olennaiseksi asiaksi, kun ylipäätään halutaan mitään saada aikaan. Eli me ei voida pelkästään puhua yleisellä tasolla asioista, tai voidaan, mutta jos halutaan saada vaikuttavuutta aikaan, niin täytyy oikeasti mennä aina sinne, missä ihmiset on ja missä me kohdataan niitä. Naapuriäiti on sellainen henkilö, joka käy meidän koulutus- ja harjoitteluprosessin läpi, ja hän toimii sillanrakentajana muiden niin kuin omassa lähiössään, omissa yhteisöissään olevien naisten tai perheiden kanssa. Eli me koulutetaan vähän niin kuin mentoreita. Ylipäätään kotoutuminen on sellainen asia, mikä me ollaan määritelty niin, että se on sitä oman paikan löytämistä niin kuin siinä yhteiskunnassa, mihin ollaan tultu. Ja se on aina vähän niin kuin uudelleen syntymisen prosessi. Ja sitä ei ehkä tiedä eikä sitä osaa niin kuin hahmottaa, jos ei itse ole joskus ollut maahanmuuttajana. Että mun mielestä pitäisi niin kuin tässä kaikessa koulutuksessa olla semmoinen prosessi, että kaikki kävisi vähän aikaa asumassa jossain muualla, jotta me oikeasti ymmärrettäisiin, mitä se on. Naapuriäidit on meille kokeiluhautomo, ja se on myös näille naisille kokeiluhautomo, koska me pyritään myös aikaan saamaan tunnistamaan heidän vahvuuksia ja miettimään heidän kanssa yhdessä sitten myös sitä heidän polkuaan eteenpäin. Monella on ajatuksia oman yrityksen perustamisesta tai jostain muun tyyppisestä uudesta yhdessä tekemisestä. Ja toki turvallinen tila nimenomaan, että meillä ollaan aina niin kuin naisten kesken, ja se on ihan olennainen asia meidän kohderyhmälle. No kuka on naapuriäiti ja mitä hän tekee? Se sillanrakennus, sen mä jo mainitsinkin, eli se on... Se on se,
Tässähän niin kuin kohderyhmänä nimenomaan on siis työelämän ulkopuolella olevat naiset, työttömät naiset, maahanmuuttajataustaiset siis kaikki. Ja he on ehkä sellaisia, joilla on jo niin kuin auttava suomen kielen taito ja joku ymmärrys siitä. He on jo saaneet jollain tavalla niin kuin tatsia tähän yhteiskuntaan. Ja mehän halutaan heille antaa mahdollisuus auttaa muita. Ja he itse haluavat auttaa muita. Eli he on jollain tavalla jo saaneet niin kuin sen oman voiman siihen. Ja me autetaan heitä siis auttamaan muita siellä omissa yhteisöissään, omissa lähiöissään. Keskustelu tietenkin on se, niin kuin se tapa, millä se auttaminen käytännössä tapahtuu. Eli joko se on ihan auttamistyötä esimerkiksi, että lähdetään mukaan neuvolaan, tai täytetään yhdessä Kelan kaavakkeita, tai mietitään sitä lasten kasvattamista tai lastensuojelun aiheuttamia pelkoja tai avioliittoon liittyviä asioita, mitä tahansa. Meidän naapuriäidit tulee auttamaan silloin, kun tarve on. Sen lisäksi sen auttamistyön tai tämmöisen etsivän työn lisäksi naapuriäidit myös pyrkii järjestämään ryhmätoimintaa, jonkunlaista vertaisryhmätoimintaa, mitä kukakin on kiinnostunut tekemään. Eli pyritään antamaan mahdollisuuksia aina niin kuin omien vahvuuksien varaan rakentaa jonkunlaista omaa toimintaa. Eli naapuriäidit auttaa muita ymmärtämään yhteiskunnan toimintaa ja tulemaan mukaan siihen, tulemaan osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Naapuriäidit lisää tietoisuutta niistä omista vaikutusmahdollisuuksista. Meillä oli ensimmäisen kerran, nyt tietysti kun hanke on uusi, niin kun oli mahdollisuus kuntavaalien alla sitten ottaa naapuriäitejä mukaan niin kun kertomaan, että miten nämä kuntavaalit toimii Suomessa ja mikä juttu tämä on tämä äänestäminen. Ja sittenhän meillä itse saatiin, meillä oli kaksi ehdokastakin naapuriäitejä, jotka toinen oli Lappeenrannassa ja toinen Vantaalla. Eli se oli myös meille semmoinen tosi hyvä juttu, ja naapuriäidit toki tukivat kaikki sitten näitä ehdokkaita. Ja tosiaan naapuriäidit tekee myös etsivää työtä ja pyrkivät löytämään sitä omaa polkuaan. Toi prosessikuvaus lähtee niin kuin täältä kello 12. Eli ensin tulee koulutuksen kautta se niin kuin käsitys ja fiilis siitä, että minä ryhdyn nyt itse tekemään. Minä en ole enää, niin kuin vaikka me puhutaan kohderyhmästä, niin se naapuriäiti, joka tulee meille mukaan, niin hän ruhtuu itse toimijaksi, eikä enää ole vaan joku palveluiden vastaanottaja, vaan ryhtyy itse tekemään, ja me autetaan. Lähiötoiminnan mahdollistaja on se rooli, mihinkä hän sitten menee, ja se osallistava oppiminen on sitten ikään kuin se tapa jolla tämä kaikki tapahtuu. Ja vertaisoppiminen ehkä semmoisena vähän niin kuin synonyyminä ton suhteen. Tässäpä se niin kuin pääpiirteissään se sisältö, eli meillä oli pilottihankkeessa itse asiassa 15 päivää kesti se koulutus, ja se oli pilkottu ja se oli hirveän raskas. Ja nyt tässä niin kuin käynnissä olevassa hankkeessa me ollaan se tiivistetty niin, että varsinainen koulutus on 2 päivää putkeen, tai niin kuin 7 tuntia ja 7 tuntia peräkkäisinä päivinä, ja sen jälkeen on harjoittelujakso, jolloin naapuriäidit lähtee hakemaan, tekee etsivää työtä, etsiä autettavia, tai lähtee suunnittelemaan jonkun ryhmän perustamista. Ja koko ajan me pyöritetään myös niin kuin teemailtoja, joissa sitten käydään läpi niitä muita tähän koulutukseen liittyviä asioita. Meillä on lakimiesiltoja. Sitten meillä on erilaisia siis teemailtoja, joihin kutsutaan aina sitten niin kuin asiantuntijoita puhumaan esimerkiksi seksuaaliterveydestä, lasten kasvatuksesta, liikunnasta ja hyvinvoinnista, kaikista sellaisista asioista, jotka nyt liittyy ylipäätään elämiseen. Sitten tuon harjoittelujakson päätteeksi on sitten arviointi, jonka jälkeen sitten tuoreet naapuriäidit saavat todistuksen. Minä menen huomenna juuri sitten Lappeenrantaan antamaan tämän hankkeen ensimmäiset todistukset, koska Lappeenrannassa ehdittiin ryhmä pyöräyttää ensin läpi. Tässä on meidän hankkeen vaikuttavuusketju. Tämä vaikuttavuusketju on muuten sitten semmoinen niin kuin juttu, mä en tiedä, onko täällä kuinka paljon järjestöjä mukana, mutta että jos kukaan ikinä niin kuin miettii joko ESR- tai STEA-rahoituksen hakemista, niin kannattaa mallintaa sitä omaa toimintaa tämmöiseksi ketjuksi, jotta voi kertoa ja viestiä selkeästi sen, että millä tavalla, mikä on se meidän muutoksen teoria, mitä me teemme, jotta me päästään noihin vaikutuksiin.
meillä siis panoksena on tämä naapuriäititoimintamalli, ja sehän on niin kuin todennettu malli, se on Tanskasta tuotu, ja Saksassa on myöskin samantyyppistä, siellä on tämmöinen korttelivanhempi juttu. Ja me ollaan otettu se Tanskan malli, joka sitten ollaan sovellettu Suomeen. Ja se perustuu siis vapaaehtoisuuteen, nämä naiset toimii vapaaehtoisina. Tuloksena meidän hankkeessa tulee olemaan 185 naapuriäitiä, tämä on meidän hankkeen tavoite. Eli sen verran, itse asiassa meidän ihan niitä kaikkia ei tarvitse kouluttaa, koska siinä pilottivaiheessa koulutettiin jo 60, muistaakseni. Ja sitten tuloksena on sitten nimenomaan, että me saadaan sitä toimintaa sinne lähialueille. Me saadaan se kokeiluhautomo, jossa nämä naiset pystyvät omia vahvuuksiaan hyödyntämään. Ne pystyvät lähtemään eteenpäin sitä omaa polkuaan ja niin kuin muiden kanssa kenties myös toimimaan. Ja niin kuin lopullisina vaikutuksina ja vaikuttavuutena toki me halutaan nähdä nimenomaan se osallisuus, että ollaan yhteiskunnan osia, päästään joko niin kuin koulutuksen kautta töihin, tai muuten ollaan oikeasti osana sitä yhteiskuntaa. Kaikille se ei kuitenkaan tule aina olemaan mahdollinen se opiskelu tai työpaikka, mutta voi muuten tehdä. Vapaaehtoisena voi tehdä tosi paljon. Ja aluekehityksen kannaltahan tämä on myös niin kuin ihan olennainen osa. Sitä me halutaan myös lisätä, ja toki myös naisten osallisuutta ylipäätään. Tällä hetkellä on koulutettu 86 naapuriäitiä. Toiminta-alueena meillä on Vantaan ja Espoon lisäksi nyt uutena Helsinki ja Etelä-Karjala, Lappeenranta ja Imatra siellä. Tässä pilottihankkeessa 2016 koulutetuista naapuriäideistä 60% on löytänyt oman jatkopolun. Ne on käytännössä naapuriäitiä, jotka me ollaan menetetty. Ne ei enää jatka meidän toiminnassa, koska ne on joko mennyt opiskelemaan tai töihin. Se on vähän niin kuin sellainen vahinko, koska me oikeasti tarvittaisiin niitä naapureita ja toimimaan vapaaehtoisina siellä lähiöissä, mutta me ei olla tietenkään pahoillamme siitä, että he on löytäneet oman jatkopolkunsa. Tulevaisuutena meillä on vahva näkemys siitä, että tämä on sellainen konsepti. Me tehdään tässä hankkeen aikana sellainen startup-opas, että tätä pystyy sitten levittämään alueille. Ja me halutaan itse olla tekemässä ja antaa kaikki tuki siihen, että miten ikinä saadaan tätä sitten vaan leviämään. Ja niin kuin naapuriäitikoulutuksesta niin kuin työhön, se on se, mihin me niin kuin ryhdytään sitten jatkossa panostamaan enemmän. Ja ylipäätään yhteistyöhän on se, millä me halutaan mennä eteenpäin. Tuossa on meidän naapuriäititiimi, meitä on 5 henkeä. Outi Lappeenrannassa ja me muut ollaan sitten, meillä on Tikkurilassa ja Espoon keskuksessa sitten toimipaikkaa ja ollaan yhteydessä, jos vaan tulee mitään. Ja kysykää nyt, jos on jotain kysymyksiä. Kiitos.